Mikä tässä on miettinyt paljon, että mikä vika ainakin, että mikä mulla on ainakin ehkä suuri ongelma tuota semmoisessa nykyyhteiskunnassa Suomessa, miten eletään, niin se on luultavasti siitä, kun tuota yhteiskunta, niin se on niin energiakeskeinen. Sulla pitää jatkuvasti olla energiaa tehdä työtä ja jaksaa elämässä se silleen, että sulla jatkuvasti täytyy olla energiaa, mutta mistä vitusta sitä energiaa saa, jos tää ei itessään oo silleen niin sinussa valmiiksi? Tämä ajatus lähti ihan siitä, että kun olen tällä hetkellä tosi väsynyt. Ja tänne on kohta tulossa porukka ja meillä on barbecue ja tuommoista ja pitää vähän hommia alkaa tekemään, niin sitä kun on niin tosi väsynyt, niin ajattelin juosta energiaa juomana, joka piristää minut siihen pisteeseen, että minä pystyn tuota toimia virkeästi ja tuolle, mutta eihän se ole. Kun jos ihminen ei luonnostaan tuota pysty niinku siihen pitämään yllä semmoista energiaa jatkuvassa toistossa työssä, niin eihän se ole sitten luonnollista, että sitten ryypitään kahvia piristyäkseen ja energiajuoma ja jatkuvasti pitää olla siellä vireystasolla siellä täällä näin. Vaikka luonnollisesti se olisi jossakin täällä, koska ihminen tarvitsee lepoa ihan siinä vastaavassa mittakaavassa, missä ihminen pystyy aktiivisenakin olla. Ja se, jokaisella se on erilainen. Jokaisella on erilaiset energiatasot, että miten paljon pystyy tehdä töitä ja miten paljon ei pysty tehdä töitä. Ei se ole itsestä kiinni, vaan siitä, että minkälaisena on syntynyt ja minkälaiset ne aivokemiat sinulle on siunattu. Tehoyhteiskunta. Tehotyö. Tehotyöläisyys. Mutta kyllä se on oikeesti. Se on aina huomannut niin paljon täällä, että ihan mitään vaan. Kunhan työllä tiennää ruoan ja asunut, niin se on siinä optimaali tilanne. Ja silloin kun ei tarvitse tehdä sen verran, kuin miltä itse sitä tuntuu. Silloinhan sitä ollaan aika hyvissä. Piru, kun mä meikän miettii, että ekaan mä meikän päässä, kun minä pyörittelen näitä ajatuksia, niin se kuulostaa aina mielessäni helvetin järkevältä ja fiksulta, mutta sitten kun se sanoo ääneen, niin se menettää jotakin merkityksensä saman tien. Joku semmonen siinä on, että kun se on salaisuutena tuolla pääsisällä itse, niin sitten se on semmonen juutalaisolo, että otetaan pienet sinne. Ei herran aika, nyt kyllä pystyy tähän ihan justiin saman tien ihan mitä vaan haluaa. Mennäänpä lähden hommiin tästä, niin ei mitään, moro!